No niin, morjesta, morjesta, morjesta kaikille ja suihkus on käyty ja nyt mä rupeen sapuskoimaan tällaista sapuskaa tässä sitten. Tässä on kaalia ja riisiä, oikein kasviksia. No, ja kananakkeja. Niin tommoista mä nyt sapuskoimaan tässä sitten naamariin. Tän päivän sapuskana on tollasta. Tällaisia nakkeja mä syön nyt sitten tossa ja semmoista sapuskaa vedetään nyt sitten naamariin tässä tän päivän sapuskana ja vähän ketsuppia päälle, niin eiköhän se iloksi muutu sitten tää sapuska. Ja kohta lähdetään kattoon postipakettia, kun mä oon syönyt tossa, niin lähdetään sitten sunisteleen lahjoituspaketin kimppuun sitten, kun on syönyt tossa. Ja sit mulla on huomenna urakkana täällä. Tämän sulattaminen. Tää on täältä ryöpsähtänyt käsiin, kun tääkin on ihan täältä täynnä, ettei tää hajoa tää koko tämä pakastin täältä, kun tää on niin tämmönen näin, tällainen, niin tää pitää sulattaa. Ja tässä on huomisen sulatusurakka sitten. Sulatella toi. Ja silloin joku tyyppi on, joku karvanaama on siinä. Käyn tossa, sitten mä käyn ensiksi Lidlissä ja sen jälkeen lähden rupeen pakkasta sulattelemaan. Joo, mutta tässä nyt lähdetään ihan justiin postipaketin pariin, kun mä oon syönyt tossa, niin lähdetään sitten ton postipaketin kimppuun, kun olen syönyt tosta. Syön tosta ensiksi ja lähden postipaketin kimppuun, niin katsellaan tästä, miltä näyttää postipaketti. Tästä lähtee postipaketin availua näihin kuviin ja tunnelmiin. Tästä mennään postipaketin availuun. Näin. Tsemppiä kaikille. No niin, nyt meikäläinen on syönyt riisiä, kasviksia ja kaalia ja kananakkeja siihen kylkeen ja ketsuppia päälle. Nyt on syöty terveellisesti, ei ees ollut rasvastakaan. Ja tosi terveellistä, kun kaali on terveellistä. Syökää kaalia ja kanaa, jättäkää rasvaset ruuat pois. Joo, nyt on syöty. Niin nyt voidaan lähteä sitten katselemaan sitä lahjoituspakettia, mitä se on syönyt. Kun itse on ravittu, nyt on itse syöty ja täällä on kahvit ja iltakahvit on menossa. Iltakahvit on nyt menossa. Niin lähdetään sitten katteleen, mitä postipaketti tarjoilee meikälle, mikä R:ltä haettiin. Lähdetään sitä nyt sitten ihmettelemään tällaista. Tällaista pakettia ihmettelemään. Niin katsotaan, mitä tää on syönyt tää paketti sitten. Kiitos vaan jo etukäteen paketin lahjoittaa meille, niin lähdetään availemaan tätä sitten. Mitä paketti on syönyt. Niin availlaan ja ihmetellään. Näin. Katsotaan, mitä paketti on syönyt sitten. Mitä paketti on syönyt? Onko täällä mitään kirjettä tai mitään sellaista? Täällä on joku lappu. Täällä on joku lappu, niin lähdetään katsoa, mikä lappu se on. Hei Niilo 22, mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, kiitoksia kysymästä. Tässä on vähän sinulle herkkuja ja muuta kivaa. Avaa paketti videolla, tulee. Oletko kiinnostunut historiasta? On totta, että miehet ovat käyneet ennen sukkahousuja. Esim. Miehet käyttäneet myös ensin hameita. Näin se vaan menee. Mutta ei siitä sen enempää. Hyvää ja sateista syksyä. Kiitos kirjeestä ja kiitos kysymyksestä. Ja katsotaan, mitä tämä paketti on sitten syönyt. Tämä paketti tulee. Mitä täällä tulee sitten? Täällä on joku.
tämmönen, onks tää käsidesi, käsille joku tarkoitettu juttu. Sitten täältä tulee tämmönen Pirkan papusekoitus. Kiitos siitä, Pirkan papusekoitus. Kiitos Pirkan papusekoituksesta, kiitos sellaisesta. Tuli tänne sitten. Sitten täällä on... kiitos tällaiselta hoitavaa käsirasvaa. Käsirasvat on aina tarpeeseen. Kiitos siitä. Täällä on heijastin. Tulevaa talvea varten kiitos heijastimesta. Mitäs täällä sitten on? Sitten täällä on Food Cream Night. Nalola Oil. Tämmöisestä mä en tiedä yhtään mitään, ei sano mulle mitään, mikä tää on, kiitos siitäkin, että mikä se on. Ei sano mulle mitään, mikä se on. Sitten tänne on tullut tällaisia, oi oi kun se tippu, Kinder Surprise, yksi kappale, toinen. Kolmas ja neljäs tällaisia pieniä Kinder-suklaapaloja. Kiitos Kinder-suklaapaloista, niistä. Pikku kampa, kiitos kammasta. Tällainen karkkipussi, kiitos tällaisesta herkkupussista. Täällä on kaikenlaisia herkkuja, kiitos siitä. Pikkuhousun suoja. Taas lisää, näitä on 5 tämmösiä, kiitos niistä. Kiitos tällaisista. Kiitos tällaisista villasukista, tulee tarpeeseen tämmöiset villasukat, isot villasukat, kiitos niistä. Sitten täällä on tämmönen joku paita. Ei kun ei ollut paita, tää ei ollut paita. Tää ei ollutkaan paita, tää on... Tää on pelastusarmeijasta. S-koko. Tämmönen hame. Tämmönen iso hame tuli tänne sitten. Ahaa, hame tuli. Okei. Sellainen tuli sinne hame. Sitten täällä tuli... tällaisia mainoslehtiä. Sitten täältä tuli yhteishyvän lehtimainos. Yhteishyvän lehtimainos tuli. Tämmönen yhteishyvän lehtimainos. Sitten on toinen tämmönen yhteishyvä lehtimainos, missä on Riku ja Tunnan kuva tuossa kannessa. Riku ja Tunna. Seikkailu omassa maailmassa. Siinä ne Riku ja Tunna siinä Madventureista seikkailee siinä. Sellaisia 2 lehteä ja sitten näitä mainoslehtiä tuli. Kiitos niistä. Sokerilla pohjalla täältä tuli tällaisia Taffel The Originals. Laku Choco. Poppari Laku Choco. En ole ikinä tällaista nähnytkään. Pandan tuotteita. En ole kuullut tällaisesta. Ja viimeistä viedään. Ja täällä olisi sitten viimeisenä pohjalla vuodesta 1916 2 isoa herkkusuklaalevyä. Marabun. Oreo failed. Failed Oreo.
Eikö se yksi Android-käyttöjärjestelmäkin ollut Oreo? Oreon käyttöjärjestelmä. Kiitos näistä ja tämmöiset lahjoitukset tällä kertaa. Kiitos näistä lahjoituksista ja otamme tästä. Kun lahjoitukset tuli, niin voimme, hiukset vähän tulee tänne silmille, niin otamme tästä vähän käsidesiä sitten näin, niin sitten voidaan nenääkin kutittaa, kun on käsidesi otettu, kun nenää vähän kutittaa. Mä en ottanut paperia, olisi pitänyt paperia ottaa. Ottaa paperia tohon, mutta sellaista. No nyt on käsidesiä, kun otetaan kunnon käsidesiä tähän, niin voidaan putsata ja täytyy käydä niistä nenä kuin nenäkutia. Näin. Mutta semmoiset lahjoitukset tällä kertaa. Kiitos lahjoittaneille oikein kovasti. Tuommoisesta karkeista ja sipseistä ja muista. Ja näistä villasukat on ihan jees. Ja kyllä nyt hamekin tosta menettelee, mutta ja kiitos tällaisestakin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin ja villasukat ja sitten kiitos. Villasukat on ihan tarpeeseen. Ei sit sen kummempaa. Kiitos kaikista muista nameista ja muista. Niin tota. Ei muuta kuin tsemppiä keskiviikko iltaan teille kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tällaiset lahjoitukset tällä kertaa. 5/5. Ja iltaa kaikille.